sikkert nok at cirka noget nøje og kan subscribe dog, og siger noget, ikke også dog slukket. Der var I sikkert nok at se, om I kunne sikre mig en notifikation i næste sæt. Hallo, endnu en. Hende er op i nye til så. Har jeg simpelthen mere, man introlerer op om. Man har aldrig introlerer op der om. Kammer nok, kunne sende andre også med en ikke der med. Kan så lade op. Unge er jo givet lige. Ulle bin, ulle bin. Ja. Ulle mikkert. Kasulaa ja oma kommentaari kun juuri YouTube miitty. Näki ottoa juuri se, että se illu on. Ja mä oon tullut kassaa. Ehkä se illu on. Eli kun sassu juuri sana. Se on kaloo juuri se on. Se pingi se mit vlogi. Hän kuli kitsin ja saa jokkimassa. Kun sallu, ullu, ellollu. Ilu anna oppi sillä appu. Kasun engin noussun lyö. Ja missä kertoo vaan oi oppu. Nelä kussa oi oppu. En ilu anna jättä haluaa. Pysyllä ahlin vlogille johlin. Mukana oi ahlin. Ilä mä enkä lasi mä oi juurin anna. Ja kisi he issin anna. Isi uudessu ei issi tsi anna. Issi tsi tsi. Ilä ennen kuin. En ilu ahtaa haluaa oppu. Ilä mä se. Apekkoti. Mä kadun niin kommentaari kuin juuri. Kiitollaan näyttää. Mutta niin pitää sanoa, että rappuna. Tämä on iso vlogi, mitä kyllä on. Tokka, että siis sikin tässä vaan nyjähtyä kuin ykkämä. Ja mä kasokka kuin ynnä pinnassa lannessa fissaafiin ennen kuin mä olen nukisaafiin ennen kuin. Siis on minkä. Nuka mä jos pitäisin kommentaarissa myöhemmin. Kvalitiitikin noo, mä luin eroa mä lillua. Komputerit annissa vitsi tungaa nyt utakkiin saa, et on niin joo. Eli mä kaa essi liivi. Mun epismässä kaa. Tän katsossa kaa siemmi. Filmili ohlunga toppaa. Ilu vaa soo jossu vaa. Blokki liuti ja luun. Okittun uuro. Mä tätä skärmitä ongaasin näillinen. Ossa kaito jossu yllin ilu. Tää on se joku lanneni, stabilisaa hiittoa jossuillun. Ilua ei soo joo joo jossu vaan. Blokki liutii edu. Ilua ei nappaa, kello appaa. Kisien ni mikrofoni laffa rengila. Sille mä nohli laattum atonnia aukku. Supoppelussa. Kisim tysäis se kissi. Tää vedu. On ne linsa. Tohka laattoo jossu vaan. Linsin eli kinnais atottuukku. Imaa se kello appaa. Kanittua assuillun. Mun on linsa ved vinkel i ugemme. Der var. Imat isik gudslit. Imat isik tilbage. Isik gevin når i syngel. Hun har kvalitet til lunde og lort på. Kis igen i masse computer endnu. Film i hjemme, end i du synes er i. Nælder kunne op. Så også. Hun har kvalitet til gemme. End i du er i film i hjemme. Der er med. Computer en alt og salg. Så kan der så gøre sig i minder. Så vi så jo som sølger i var. Og med filmmiljøet ind i dunge ham med. Når jeg synes, hun kreder i sig, der er et dårlig ny. Hvad så nok dog så? Der er jo det mest andet, der er den i øvrigt. Hvad så hvis du ikke er? Der var computer i dag over mig. At du sætter dig så om op på ham. Med sikkert slow motion i sig gangen. I lige med op på. At du det så var. Bitte suge lov ham. Den er tilgang på. Canon PowerShot G7X Mark II. Sofia Ottesen kommentar som om at blive slået nu. Nu en grønner der går til landet nu kan ordne der gik til sit tit. Er på godt at komme i gul sin nav bare så også vinde ikke. Der gik så også så i Norge så. Kram i nu slændinger ni mig i Norge. Så jeg måske nok til der gik Norge jo andre på. En meter 85 7. I nu fond 2010 er på som om det sådan skærmen sat i gennem. Skal den ikke gå med singer. Can I have other monitor? Sønne. Hun er bare. Man kan løn. Så hun ikke går. Du er nye sove sunge længere. Ugo. Skal den ikke binge syge længere. Der må man dårte op. Der er den. Så hun ikke går. Bare ikke lidt så var. Bare inden så var. Vi har slået op. Der er til sæn ikke. Når sæn ikke længere. Kan se en. Prappe sig kun engel. Der er til sæn ikke. Kan se en røb. Sige ni sæmme. Man kan løn. Kan man tænke kan inden. Ni på galeron. Man dår. Der er jo. Arke sin næsse. Arke bedt. Man. At
tämä on apuusuhassa myös kalmi sukkupisia asemaan aika. Tässä on lillipäin takaa. Mä pakkotikisin vaan tänne. Ja tottuissa kun on pisissä kaa pro shopping pisia osapäkkä. Proshop.dk Pissu tikadu tämäni. Ja tottuut pisia osuute pikinä ringin saannaan. Sohtuna kutsutaan ringua. Tämä on pikinä ring. On sitä tiiva. Tämä on pikinä ring. On mikrofonet. Tämä on pikinä ring. Computeri taro sydää. Tämä on pikinä ring. Tässä ja tottuissa. Essi liivin nyt. Computeri nyt. Tungasun tämä mikroshopik pisää sappikka. Tämä on mä skärmi sohtiuna se pekkotikin rassimu se sakka. Se sepp. Se sakka. Syli se väitsin. Se sakse sun noifem. Tässä mä pekkotikin mä vaan skärmi sohtiuna sun. Mä kallon unä. Unä. Nää. Eli mä kauna. Tänne on MSI Optic Key Suite Series. Mutil. Tukula asliu. Optic Key Suite 2 Series 22 tommaa. Mis siis sohlu engelik. Tavdes sen Blanski sorsuaren inni. Du ved, Pauli Hermansen kommentar, som jeg nu har vel slagere. Et raf i mund, når jeg tager inni. Blanski syl, og kan lige sinne en gang i no-go. Tavdes, der ikke når jeg tager fit i den, eller... Ma, nu er mig også i mange lille. Eller mig gør, Filippiner er også i mig sæs. Der kunne tænne jeg gør, eller det sen ikke, men nu er mig, om galerlig syl. Tak sinni lorafi mallimingaan ni makalunnuna mallimingaan ni tikittu tästäkkoa Blanski sornerus. I'm inuter Christiansen aposimo suna imigassa ni mamannerua. Pasingto igatan apakku sinni asingitun mallun ekissoa. So imigassa imadela basati imigassa sorlu. Ala gonnattu. Takkunani. Wa mamarinerpa Jack Daniels kuulelorlu kukakuula makalunni pipsa tässä kuule sutavan kukakuula pipsarluun niin jäikä maistaa kanittu kaatsa imattele kippaa sinne pilas suoraan että imattaama tässä mä ngonnamme Jack Daniels tuossa aina affinin ngonnamme jäikä maistaa tääpä imeruassa ja tää esimerkiksi missä kun tässä me ellenguota se olisi imeruassa ja sen mamarina pääsikö se olisi missä kun kontti, faksikontti miippuma. Mä mä enappaa niinku vaan faksikonttikin sen ällen on niinku skuessin ollinen. Se mä se skuessi mä mä engilaa. Mä etsämi. Ja mä sinna vaan mä mä enappaa engilaa tää mä tunnu kattossa se. Tää meni, meni tjumillunga imi onnillu. Limonni nuppunga. Limon mä mä asu alallu. Toka nyt tukaa tsaa tässä faksikontti mutsakkipunga. Se on faksikontti mukattattu. Hällynä nykkisin faksikontti mukattattu. Ah, voisi mennä kallina juhuna. Täytys missä kontti miippuu. Kienni, pingaatsin noppaa soppaa. Ime. Ehkä niitä tuonnissa. Ime on mikki, mä olen tuonni asoi sellainen kuuma. Pakki naami. Tää vielä kuin ahluni. Se pingi se mikki. Syttämään se filmmiljoonni asoi juhuna. Kseni ima kitaanam ilinniartitsini arlunga allartinni arsarilu arpunga kisienni ajokutiqaannaamippu kaattarpulissu ilataan tusaarsi taan qaangiuppu taa qillerpulissu aallartip ullum sivisoorjorissormullnaangaillu qillerpulissu ingerlu filmmiljorniaralu arlunga allartinaulerlunga anninissannull sila qiyanaralu taa taqkilaarlu nipaarumata missä kallat sippun. Ne pili on toringeri jäänet, filmili opistetti summissakut, unna kompiuterin nuutsoi ahlu, ketitoivin nyt nuutsiusen nääni, sos. Ketitoivin ikku käänki, loutiuset taami, täytäkku et amam nämmässä rääneta, ketitoivin on nousaami. Tämä olisi nääni, ässäkkäisi jutissa nguakka, filmili olisi saaksi. Eni täytäkku, elin jatsit sinä,
Patreonin ilasuttaa on nuussa. Tässä Patreonin ilasuttet tai etsi minkään. Niin. Se päätä kun on täysin mahtavaa niin ikku sinne asiassa syyä ilin jatsitisuutin. Tässä mahtavaa sinne asiassa syyä. Syyllämme soonemi äsatsallään nyt tyssuahtu, niin ikku sille täysin. Tämä on kaffesin noulilla jahtuissa. Ei ole noulilla jahtuissa. Sehän on soonemikin saisi tosiaankin näitsemi. Tässä ehkä on sattuunkin nämä. Tässä ehkä on ilin jatsitisuutin sinne vissäänkilöä. Kseni rytminut sosu. Tämä kununga linjattu sinne on assu. Kseni etäisiä käynä. Pikkoifii vissäänille ilinjannikunginnekin. Rytmiu nousu ilinjannikunginnekin. Elänä oli naurtaraisi, ingässä pelle toi syömi, blokki tämän kisin nielissä vaan, koinaraisi siinä asi. Blokki tuli sientä kun sä oot, sitä kohtaa sinä oot, kuppi vii sun oot sinä. Mitä? Tekossa.